Ja sitten kello on lähestyä tätä 13.03 kilpailuja. Lajina asiaa sitten välillä 36 hehtaarin sekolti 52 poivaa 15 koe 16 ikässä ajoissa. Yhdessä uudaan ja asiakkaan ruvetaan esittää uusia luokkia. Siellä ensimmäisellä keräjään on erään vastaan 1, Jyväskynä viitosjoukkojen joukkoilla Juuri Kinnan, Viilo Pikkanen, Touko Riivinen, Teemis Palonen, Rallai 2 Blazen, Jyväskynä kolmosjoukkojen joukkoilla Timo Elo, Viilo Suhonen, Juus Nieminen, Sara Sorri, Rallai 3 Blazen, Jyväskynä kakkosjoukkojen joukkoilla Arttu Enemies, Alexander Mistinen, Eema Mangeloja, Noura Kuparinen, Rallai 4 Kirmus, Kevin Runsara, Miksijoukkojen joukkoilla Alexi Tomsi, Erik Siltari, Elisa Vaatuvi, Katrin Koulula, Rallai 5 ja Jyväskynä ykkösjoukkojen joukkoilla Maran Piskin, Saara Järvinen, Hanna Mangelo ja Luka Sonkanen, Luka Honkanen, Rai Kuttaja, Paahdolla seuraa teka joukkue, joukkueen Lopan Lehtonen, Valtama Ketonen, Saara Ikonen, Rosberg Ketonen, Järve 7 ja sinun keskellä herrasjoukkueen joukulla Anna Kaisunaki, Luka Honkanen, Aida Poulun sekä Sisu Sorri. Ja sitten kaikille on tapahtunut siitä, että kaikille on tietysti 22.15 seuraava laina. Ja yhdessä tullaan rata 1, josta 5 joukkueen on 2, josta 3 joukkueen, nämä 3, josta 2 joukkueen on 4, josta 5 joukkueen, nämä 5, josta 1 joukkueen, nämä 6 maakuntoina joukkueen, nämä 7, josta 4 joukkueen, ei muuta kuin minuksi. Ja näin pilinteeseen, että siellä viestiä Juuri Kinnunen, Timo Elo, Kaatuperemies, Aitsi Rauksin, Mara Tupiskin sekä Joona Lehto ja Anna Kaisaki. 7 joukkoja tuolla uuden rekkariyhdessä kautta viesti 22, hoitaa 15 kautta 16. Viesti ikä luokkaista tästä tarkkaista valtion lähtöä tuo ensimmäiseen viittelyyn vettiikissä kärsinä tänne lähellä on 4. Kirjoitusvarin joukkueen, mistä joukkueen viesti vie enää Aitsi Rauksin ja Joona seurasta vastaan tarvitusvaiheen 4 vuosilta 7 suurin jälkeen. Sieltä lähdetään kilpailusuoran. Alisi Tomsi Henriksi liikenteeseen kivi ykkösenä, kivi ykkösenä, kivi ykkösjoukkue kakkosena ja kolmena tässä kohtaa Vaasan Lutasuoran joukkue. Kivi ykkösjoukkueen on viestiä ja Saan Järvinen ja Vaasan Lutasuoran Valtimari Peltonen. Ja sitten lähdetään tulla sieltä. Kiitän tuossa päätään, että kun päätän tuossa päätään, että kun joukkueen ja ykkösenä Henriksi Iltari vielä viestiä lähdetään, että päästä sieltä. Liisa Vankori viesti vielä viitteen osuuden osuudelle. Kakkosena tulee sieltä Rauta 5. Ja siellä ykkösjoukkueessa on Järvinen vielä rintautiosuutta. Ja heti päästä lähtee Lanna Mangelo ja perintautiosuudelle. Alla seisä vahvuri perintautiosuudelle kehittyy osalla joukkueella. Kahdella vaihtaa siis Jyväskylän ykkösjoukkueen. Kolmella vaihtaa Vaasan osalla joukkueessa. Niin on lähti vielä perintautiosuudella Vaasan joukkueella. Sitten mennään kovaa loppuun toista päätä viimeistään viimeistä osuutta vahvuri osuutta. Kärjestä lähtee kehittyy joukkueen viestilleen näin vahvuri. Kehittää lähtee viimeistään osuudelle ja osuudelle kahdella kohdalla. Siinä ykkösellä Anna Mangelo vielä viestiä perintautiosuudella. Ja siellä on kahdella viestiä vielä Anna osuudella. Vaasan joukkueella saadaan ikoneen perusvaltiosuutta ja Vaasalainen ja Kyrkylä Osmari Ketonen. Sitten on näitä viimeistä valtiosuutta tulla vauhtia. Katarina Koulua ja Kevin Oisalan joukkue, että sitten tullaan kohti kohti viimeistä katoviin. Ja sitten pääsee voitoon Kevin Oisalan vaan siellä. Kevin Oisalan ykkösjoukkue siellä tuotolla vauhtia on maalia. Kappuja tuoda kriisi. Sinun ykkösjoukkue on ykkösjoukkue, joka on tänne viesti vielä. Ja kolmantena Vaasalaisen joukkue Oisalan Ketonen viestiä viestiä viimeisellä osuudella. Ja näin Kevin Oisalan joukkue vielä maalissa. 7-8 Katarina Koulua sieltä, niin Ankuri osuudet voi vaan tyylikkästi voittajana, tai voittajana tässä laissa. Sitten tulee tätä 5 Luka Honkanen tuolta, jos kello ykkösjoukkueen viestiä. Lopu tänään Jyväskylälle 2-21-9 ja kolmanneksi vaan tuolta joukkueen 23-55 Ankuri osuudet Oskar Ketonen. Näin on siis vaikka 6. Tästä sitten siirrytään alle 37, joka on 400 sekä uutilaiset naisten puolella ja siinä 2 erää tiedossa. Ensimmäisen erään valmistautuu tänne 2 Oulun Joulu Holmus joukkueen joukkueella Iina Heikkoa, Matarolle Kyltänen, Noora, Tennika, Pille, Loinika. Tälle 3 Oulun Joulu 2 joukkueessa Elina Virta, Vihet, Ilma, Kirjeni, Elina Turunen, Ella, Oulun ja Likanen. Tälle 4 Oulun Joulu joukkueella Lotta, Moilainen, Iisä, Saarinen, Laura ja Vaana.
tai viisi tulee kampuksen lain. Lankkarin joukkueella, jolla on OP-alaa, on Anni-Mari Laakso, Juusitalo, tai kuusi.